Mä sain idean optikon ammatista jo nuorena, kun käytiin vanhempien kanssa silmälasiostoksilla. Ja se liike, missä käytiin, niin siellä oli mukavia ihmisiä töissä ja siitä jäi sellainen kiva fiilis. Ja viimeistään silloin, kun itse sai ekat lasit, niin ajattelin, että siitä voisi tulla mulle ammatti. Mutta sitten mä kuitenkin lukion jälkeen ajaudun muihin töihin. Ja sitten 27-vuotiaana päätin, että nyt mä lähden opiskelemaan sitten optometriaa tuonne Metropolian ammattikorkeakouluun. Optikon työssä mua kiehtoo tämä asiakaspalvelutyö, se tekninen puoli, mikä siihen alaan liittyy, ja myös se muotipuoli. Koulutus Metropoliassa oli aika monipuolista. Yksi, mikä oli mun mielestä hienoa, oli se, että se oli tosi käytännönläheistä, ja sitten meillä oli vielä näitä harjoitusjaksoja eri liikkeissä. Yksi näistä harjoittelupaikoista oli sitten tämä mun nykyinen työpaikkani. Pääsin tänne sitten töihin sitä myötä, että mä olin täällä tehnyt harjoittelun. Harjoittelu vahvisti aika lailla mun odotuksia siitä, millaista tämä optikon työ on. Eli me tehdään silmälaseja, tehdään näöntarkastuksia, tehdään huoltotöitä silmälaseihin ja sitten tämä on asiakaspalvelutyötä sekä myyntityötä. Parasta tässä työssä on se, että pystyy ratkaisemaan asiakkaiden näköongelmia. Se on myös palkitsevaa, että he on tyytyväisiä ja he saa sellaista palvelua, mitä he ei välttämättä muualta saa.